Leksa ja toi ei No ollut. se oli silloinkin. Jonsku, niin itse piti feidaa. Jonsku Tai ketä? siis ne oli sille. Miksi toi Neija feidas? Paljon Miksi toi Neija feidas? En mä tiedä. Neija oli Ei se mitään, mä haittaa. Mikä toi ääni on? Toi kali tekee vitusti. Vittu pelottaa. Moi! Ei saada koffita mitään. Niin Jere, missä oot? Jere, missä oot? Ja Patrickson piti poistaa periskope. Patrickson piti poistaa periskope. Himas. Patrik! Pennonen vai? No ei vitus. Heti tuli katsojia, vittu oikeesti. Ketä teit on? Ketä teit on? Kuka sä oot? Luka. Luka ja... Anton, moi. Ja tossa on Leksa ja Jonsku. Jonsku, sä oot vittu homo äijä, vittu pystyy vaan feidaan. Jonsku! Vittu, lähettekö se oikeesti? Vittu, jäämme tänne yksin. Okei, täällä on... Joo, täällä... Mä oon periskopes. Ootko oikeesti? Peniskope. Venä. Hei, mä joinaan siihen. Venä, katso. Viki! Mä oon Femi. Viki! Tuu tänne päin. Minne? Mulla on asia. Laitat periskopin pois. Mulla on ihan niinku Helsinki. Laita pois. Okei, no niin. Nussii sua. Joo, me nussitaan. Ai vittu. Eiks niin Viki me nussitaan? Ai Jonskukin, ok. Ja Trisalt. 3-1. Eiku 2-1. Periskope. Eiks niin? Haluatko feijaa nää ja tulla Minne? Mieluummin. Tapulia. Missä on? Mä voin sanoa myös. Sinne minne kaikki Sit kun sä oot tapulis, mä sanon sulle. No mennään. Mennään. Sä oot vittu valmis. No niin, mä vähän epäilin, mut niinku... Siis sä feidät sun frendit nyt. No niin, no kyllä me voidaan Kun Venä, nyt lähti diippi. Nyt Nyt lähti diippi. Feidät sä sun frendit ton takia? Ei ne mun frendi. No niin, vittu lähde. Teette... Reilla. Hei! Se soitti, et Joo, siis mun piti aloittaa uudestaan, niin Konstaappeli, mikä vittu soittaa. Et tulee kyntää. Oikeesti nyt hei. Moi! Hei moro, mitä seuraa? 6 vittu kattoo tätäkin lähes. 7! Mitä helvettiä? Ketä tuo oikeesti jaksaa kattoo vittu tämmöstä? Oi vittu, älä istu mun hiuksen! Vittu sä oot homo! 7 vittu kattoo tämmöstä paskaa niinku. En mä tajua, et kuka voi lauantai-iltana käyttää. Josku, älä istu mun päällä! Ei kun 5 jäljellä. Josku, oikeesti älä istu mun päällä! Me vaikka Aleksander Karhun päällä! Älkää liivatko! Tiedätkö, sä saat seuraajia näin. Katso, sieltä tulee sydämiä tulee, mitä ne on? Sä saat seuraajia, kun mua saa. Hei, miksi sulle tulee sydämiä? Oi sydämiä, voiks mä painaa? Miksi sulle Et sä sydämiä? voi! Ai vittu! Ai Voinks mä saatana! ottaa seuraa? Mitä nuo sydämet on? Likei, ah! No niin, vittu likei vaan 100. Kuka laittoi? Viki, miten vätyksiä? Vätyksiä. Herää mä mikään vätys on. Oikeesti. Mikä vittu sun ongelma on? Kuinka vaan dissaamme? Ei mä en oo vätys oikeesti. Mä en oo vätys. Oikeesti mä en oo vätys. Näetkö, mulla on huppu päässä. Miksi mulla on huppu päässä? No niin, Koska bad hair day. Mulla on vittu hyvä. Kato tätä vittu, kato. kuinka monta sitä kattoo? 4. Onks komea? 4 enää katto. Meidän pitää saada takas. Tuka takas. Hei Venä, hei. Viki. Älkää liivu. Sano. No niin, asia. Kuinka monta siellä on? 0. Aika pyöreä lukema kyllä nyt tää. 1, 2. Kato, kasvaa. Kyllä niin kasvu. 3. 4. Mikä oli vielä kyrvä? 20 pitää tulla. Ei vittu, Leksa. Antaa tulla. Vittu. 5. No niin, ei taida tulla mitään. Vittu 5. No niin 4 enää, ei tästä tuu mitään. Vittu mitä äijii? No Mitä vittu. äijii? Herra, Jos tulee 20, niin mä vilapan kyrvää. Tuu tänne. Tuu tänne Jonne. Kuka se on? Ai jumalauta. Näkeeksin kuka se on? Pelaa himas B vittu. Kuka toi on, joka laittoi? Elsa, mitä muijaa? Elsa, ootko Elsa. hyvän näköinen? 4 enää. Onks Elsa hyvän näköinen? Älä! Mä näen. 6, oh my fucking god. Mitä se on? 7. Paljon siellä on? Antaa tulla 13 lisää, mä näytän kyrvää. Venä, näytä hosti. No tässä on mun housut. Siinä on Jere Ja hosti. täällä on Housti, mulla tuli housut. Väri, näytä kunnolla.
Näytä kunnon, Jere. Vuoden iso jätkä. Kämpä hosti. Nostaa 240 kiloa. Enemmän. Enemmän 260. pohjalta en lähtisi hakea yhtään mitään. Todettu, että sulla on YKK, kun mä just on tossa. Ai mulla. Kelli? Anna olla. Kuusena ei tästä tuu mitään. Ei tästä Oi, siinä kuusena. Mä oisin oikeesti näyttänyt. lailla Ei nää perkelee. on tähän teille lyhyet. Eikö se on uusi? Ihan vittu sama. Vois nää tallentaa. Venä, hei, Venä. Kuva tähän. Vois nää oikeesti Mä näytän tallentaa. taikatempu. Vittu tää periskope. Vois nää Taikatempu. oikeesti. Viinaa. Se on muuta muun, mitä vittu. Älkää tallentako hei ihan oikeesti. Tää Älkää. tallentuu automaattisesti. Joo sama, Josku anna bisse, mä näytän mun perseen. Tallentaaks tää oikeesti? Loppu pisse, tää on Anna mun bisse, mä tarvit persen tuohon. Mä oon ihan selvinpäin. Mä olin tänään, luin kokeeseen himassa ja mä oon ihan Mäkin luin kunnollinen kokeeseen. ihminen. Missä koulussa on? Mä oon sotunut. Mä oon SLK:sta. Et vittu. Mä oon kunnollinen ihminen. Vittu, kun ja paskakoulu. Mä en oikeesti. SLK on vituilla koulu. Jos on älkää 10 voi vittu. Venä. Ei. Venä, ketä tässä on? Siellä on jengi. Elsa, Niko Jalasvirta. Elsa. Venä, tuo tuli jengi. 11 voi vittu. Jere avaa. Päkki. Hei, mä voin laulaa teille psyykin. Pää kiinni. Tänne tulee kytä. Eihän, lähdetään menee. Ei tää mitään kyttiä. Kuka toi on? Ketä siellä on? Tänne tuli kytät. Hei, periskope seuraa, tänne tuli kytät. Voi vittu tänne. Meille näytettiin, että keep it down. Eli siellä on joku tärkeä. Kuva Jartsa. Täällä on limu, vittu, anna mun luikka. Me oltiin vaan, hei heitä rööki, ei kun mulla on yksi. Hei, mitä vittua? No mä lopetan nyt. Älä lopeta. Älä lopeta. On siellä 17, 15, 13. 13, joo, vielä 7. Onks tää Vielä uusi 7, vielä 6. Muija, mä luulen, että se on Vielä 6. feimi. Mä oon, jos mä näytän mun naamaa yleensä iltaisin. No näytä sun naama, näytä pissit, niin sitten. Vikille ei oo vaatteet, hei. Okei, Elsa. Viki, näytä pissi, niin tulee seuraajia. Siis voiko tän oikeestaan? Voinko tän vittu joskus juoda tässä? Ois mä? Mäikä. Hei Viki. Voiko tän oikeesti tallentaa? Sit mä. Hei toi Viki kuoli. Sit mä. Kuoliks tää? Vittu on. Kehatkaa joku kuoli suorassa lähetyksessä. Kuoliks? Ei Venä. Morjesta. Mikä vittu toi oli? Mikäköhän se oli? Mikä on Leksa housut? Viki on senkin kuulee ekkupeukusta. 14. Oliko se sormi? Ei käy 14. Jos sä haluut, et se olisi sormi, se on sormi. Toi kyllä mennyt Ei reikään. riitä 14. Pitää olla 20. Pitää olla 50. Eikö niin 5? Okei. 20 niin lauletaan. 20, ei vitus. Mulla on jo laulu fiilis. 10 niin me lauletaan. Yksi miniä me laulaa. 10. 4. 6 jäljen me lauletaan. Hei oikeesti mä oon oikeesti komea laulaja. Täällä on aasialainen. Mä oon vitu hyvä laulaa oikeesti. 7. Antaa tulla. 3 Ai lisää. saatana. 5 lisää. Come on jätkät, hei Nyt laski katsojat. Katsojat laski. Hei, mitä vittu? Antaa tulla. Come on äijät, come on 5 äijät. Ei lisää. Venä, kommentti. Lue, sä luet ääneen. Viki näytä kyrvä. Viki, Sori, Viki, Elsa. Viki anna mennä. No niin. Viki kyrpäsi. Ai saatana. Anteeksi. Anna mennä. Vittu kun on pimeetä. Laittakaa muut takas vittu, täällä ei näy. 11. Me lauletaan. Mikä biisi? Tuiki, tähtönen. Iltaisin sua katselen. Korkealla Oikeesti hiljaa. alas maailmaa. Niin just. Tuiki, tähtönen. Iltaisin sua katselen. No niin hei metsi sun. Tuiki, tähtönen. Iltaisin sua katselen. Miksi se toi biisi? Katsot tulee 30 mäntä kylmä. Tulee 30 niin Leksa näyttää sen. Mä en tiedä mikä se on nimeltään. Iltaisin sua katselen. Tuiki, tähtönen. Tää Iltaisin. periskope on niinku ihan outo. Ihan paska Jees. Oispa illalla mun periskopessa? Oho, oot sä Feimi illalla? On. Näytät sä Monta katsoja siellä? Viimeksi kun Näyttääks Viki tissit? Näyttääkö? Kyllä mäkin katsoisin ihan Hei. läpäin.
Hei, Kuka on Leksa näysi? 16 vittu katsoja. Kuka se helvetti? Näys. Allik mitä äijä? Allik, Malmi Allik. Puksu Allik herää. Ei Allik, Malmilla. joka Kuka se sanoi jotain musta? En mä tiedä, Elussa mulla Venä, Allik, Allik. 17 Alkas katsojaa. Jylse. 17 katsojaa, kela. Ui vittu, 20 ois ihan jees. 20, niin Lex ottaa paidan pois. Lex ottaa host pois. Lex ottaa Joo, paidan mä voin auttaa. Lappali. Mä hengäytän alasti sitten. Joo. Lex on alasti, jos tulee 20. Allik, tiedätkö nää äijät? Allik Vittu, kaikki tietää. Ei ketään tiedä, me ollaan nevareet, hei turpaan kiinni. Hei. Kaikki tuntee mut. Mä oon Malmi. Mä oon Malmi. Mä oon Tapanila. Mä oon Malmi. Mä Mosa. laitan huppu takaisin. Mulle ei huppu. Onko pitää oikeesti lopettaa ihan just? Hei, älä vittu lopeta. 18 vuotta alussa. Kyrpään sattuu, jos sä lopetat. Häki! Hei siellä on 7. Täältä voi lähteä katsojiin, mitä vittua, äijä turpaan. Minkälainen ihminen pitää olla, että lähtee tästä meidän lähetyksestä? Tää on suora lähetys. Voit sä näyttää omaa naamaa? Ja 19. tissit, niin sit. Vittu! Viki sitten. Ei. Eiks niin, että Viki pitää näyttää tissit, että tulis katsojiin? Kato, siinä tuli Sano, 20. sanokaa joo, sanokaa joo. Viki näyttää tissit. Lex paita pois, Lex No niin, Paita pois. sieltä tuli. 20 täynnä, joo. No niin, Viki pitää näyttää tissit. Viki aina mennä. Herää. Hei, Jartsa näyttää. Elussa mitä vittuu? Näytä Jartsa sieltä. Näytä Summa Jartsa. Jartsa. Okei mä näytän. No mitä vittu? Näytä Jartsa, se näyttää Näytä kylmältä. Jartsa. Jartsa. Otetaan sun missä. Se on viimeinen. Mikä on mulla oli viimeinen varoitus. Vittu Leksa. Leksa! Vittu mä en tehnyt mitään, se oli Monta katsoja. Ei. Vikin summa Jartsa. Ei monta katsoja siellä on. Jartsa näyttää Jari tissit. on tuolla. Jari on tossa. Iki. Venä. Hei, Jari, näytä tissit, sä lupasit. Näytä tissit! Alla vittu. Ei kun se näyttää. Vittu äijä, sulla on isommat rinnat kuin mulla. Sulla on isompi kyrpä. Mä näytän. Totta. Jansku näyttää. Mä käyn Jansku, sulla on 3. Siinä on, se näyttää kohta tissit, jos tulee 50 täyteen. Mä käyn kusen, mä näytän samaa. 50. Ja mä näytän kans tissit. Sulla on mitä herra. Eiks niin? Herra. Pelkkää penkkiä, niin kato kyllä tissit. 50 tulee täyteen, niin näyttää tissit. Niin, Siinä on tää Jonskukin. näyttää Jonsku tissit. näyttää kyrvä. Äsken se oli 20, mitä se vaihtui nyt 50. Herra jätkä. No nyt se on 50. Nyt on isommat panostukset. Jos tää 50 Viki on niin feimi. 50 niin näkyy Lexas kyrpää. Leksan kyrpä näkyy 50. Ja Viivi tissit, ei kun mikä vittu Viki? Oliko Jos se sä et Viki? lopeta vittu, mä haastan sunkaan riitaa. Okei, sä haast mukaan riitaa. Viki näyttää tissit, jos tulee 30. 10 enää, kamaajat. Ei tää ole muut kuin äijä. No niin, sieltä tulee vaan 21. Heti näistä alkaa Muija tulla. liikkuu kielellä, No no niin. niin. Ei näy. Vielä 9, Viki näyttää tissit. Kelatkaa nyt. Viki on sen verran jurris, että näyttää tissit ihan oikein. Herää, en mä oo. Missä mun viinat on? No sun tisseis. Ota ne sieltä. Voit sä antaa takas? Ei mulla Voiko on... oikeesti joku tallentaa? Okei, mä voin ottaa ne. Voiko joku oikeesti tallentaa? Tuo. Hei. Leksa. No. Älä nyt on Missä mun viinat? Anna mulle hetki. Hei, sä et juo. Mä otan hölän vittu. Paljon siellä on katsojia? No okei. 22. Ai vittu 8. Vielä 8, ei kun 9. 7, niin Viki näyttää tissit. Sun piti näyttää Lerssi jo 20. Niin. No vittu, nyt lähtee. No niin Leksa, no niin. Nöissä ei se oikeesti näytä. Ai en näytä. It's about to... Kato se hidastelee. Nyt No kun se on No vittu seksikkäämpää. avaa vittu. Onko Jari mitä vittu? Onko, ehkä mä näytä. Ehkä mä en uskalla. Mulla on... Herätkää nyt oikein. 27. Älkää lähtekö. Hei, snappäilkää naiset, tää tulee joo. Ihan jees. 26. Okei, näytä niille vittu, näytä.